Ei ole vain yksi ja kaksi strategiaa, jossa tavoitteena on asiakaslähtöisyyden parantaminen, mutta miten saada ihmiset arjessa miettimään asiakasta eikä vain tuotetta ja palvelua? Tässä yksi hyvä tapa. Tee avatar tyypillisestä asiakkaasta. Avatar on siis kuva ja kuvaus ihanne asiakkaasta. Anna hänelle nimi, esimerkiksi Tiina tai Tomi Toimari. Sitten tee Tiinasta seinätaulu, yksinkertainen PowerPointti riittää. Kuka Tiina on, minkä näköinen ja ikäinen, mikä on hänen erityistehtävänsä töissä, onko perhettä, lapsia, missä hän asuu, mitä autoa ajaa, mitä harrastaa. Ja kun joku sanoo, mutta meillähän on monta ihanne asiakasta, niin vastaa, kyllä, ja kuvataan ensiksi vain yksi. Kun tuon avattaren olet luonut, saat nähdä, että porukka alkaa puhumaan Tiinasta ja Tomista sekä kuvaamaan myös muita persoonia, nehän ovat segmenttejä. Hauska tapa edistää huikeasti asiakasymmärrystä.